Me en ole koskaan tavannut käärmettä tälleen. Ja maailman söpöin käärmennainen. Joo, tyypit! Täällä ollaan valossa. Meni vähän koreografiat uusiksi. Mä tulin Tampereelta. Mun piti ottaa iisisti, chillisti. Mutta ystäväni Emilia järjestää juhlat täällä nyt. Mä tulin yöksi valoon. Lähden tästä nyt ytimeen juhlimaan. Ja sitten back to Tammerfors. Ja te pääsette mukaan. Kyllä! Se pitää vielä miettiä, että meneekö taksilla vai autolla. Katsotaan, mikä on järkevää. Se on tuolla ytimessä, niin pitää pieni aivoriihi itsensä kanssa. Sieltä tulee. Hihi. Nom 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 nom. Laskee vastaan tulijaan. Vau. Ihanat fikset. Se palvoa mun reksiäni. Kyllä. Ja kynsiä. Kyllä. Ja kulmakarvoja. Joo, mutta mullakin on aika hienot. Itse mä näytän tätä toista kättä, koska siinä vähän hajos. Siinä vähän hajos kynsi. Olin väärässä viimeisen kerran. Älä enää ikinä mun luokse. Mä en oo kirjoittanut tätä biisiä, mäkin mulla kirjoittaa. No niin, pakkua! Tästä näin. Toivottavasti ei ole viimeinen kakku. Ainakin iloisena lähden tästä sitten. Tämähän on hyvä. Mitä mausteita? Tässä on jotain tuttuja mausteita. Mitä tässä on? Joulujuttuja. Siinä on joulujuttuja ja suklaata. Joulujuttu? On hyvä! Hei, se oli hyvä! Oliko se hyvä? Oli. Kyllä no niin. Tuossa ei ollut mitään huonoa. No niin. Oli tosi hyvä. Oli hyvä. Oli, oikein maukasta. Joo, ei se paha ollut. Katsokaa. Siinä on käärme. En ole koskaan tavannut käärmettä tälleen. Ja maailman söpöin käärmennainen. Ja sitten Emilia sanoi, että sitten kun mä joskus tuun tänne, niin sitten mä saan nähdä käärmeen. Nyt mä oon. Koska mulla on ollut joskus rotta ja mä joskus vierastin rottia. Mutta nyt käärmettä en ole koskaan tavannut, niin siitäkin vierastuksesta pitää päästä yli. Se on jännä otus. Oi sitä, oi! Mikä se nimi oli? Kukulkaan. Kukulkaan. Joo. Niin. Hieno otus. Siellä on Eeron uusi ystävä Kukulkaan. Oi, en koskaan ollut käärmettä sylissä, niin se on. Oi! Ihana pieni kukkeli on saanut uuden kaverin. On. Olipa kivat juhlat, kyllä. Ja nyt. Matka jatkuu kohti seuraavia kohteita. Sinne niin. Tulkoon valkeus. Ja valkeus tuli! Huhuhuhuhu. Tästä näin, katsokaas. Puhtaisiin vällyihin seuraavaksi nukkumaan. Ja huomenna freshinä uuteen päivään. Näin se toimii. Bilettää voi tälläkin tyylillä. Kyllä. Siitä se päivä lähtee taas käyntiin. Toi on tommoset hedelmäleipää, se on hyvää. Äidillä on ollut joskus sitä ja se on oikeesti hyvää. Nam. Eikä siinä vielä kaikki, nimittäin katsokaas tätä tyypit. Mikä tässä hotellissa, joka ei ole mulle vaan hotelli. Vaan tää on paikka, johon on kiva tulla. Aina. Ja siinä on sellainen pieni tatsi. Pieni tatsi semmoista henkilökohtaisuutta ja ystävällisyyttä aina. Siis henkilökunta kaikkia niin kuin sanoo moi ja ystävällisesti tervehtii. Siis semmoisella levellä, mitä normihotellissa tai ihan kaikissa hotelleissa ei. Niin täällä on myös tämä. Täällä joka kerta tilta saa olla parkissa jemmassa. Lämpimässä. Nytkin se on parkissa ja jemmassa ja lämpimässä ollut. Sitten me lähdetään yhdessä jatkamaan tästä matkaa. This is good! Pit stop. Tankkaustauko. Ja sehän ei ole nykyään mikään tankkaustauko, vaan lataustauko. Katokaa. Rengas on mua tuohon rintaan asti. Hehe. Se on tällaista tämä elämä. Matoperspektiivistä. Sähkö. Nykyään ajetaan sähköllä. Näin. Ääntä kohtia. Eteenpäin. Toi on oikeesti siis uskomaton fiilis tulee aina, kun mä olin siis kahden vaiheella silleen, kun mulla oli just tullut Helsingistä. En ollut missään kahden vaiheella, mutta
oli just tullut Helsingistä niin kuin toissapäivänä. Olin Satun kanssa Helsingissä ja sitten mietin, että taas mennään ja meiningit meinataan, mutta et niin kuin jaksaako. Totta kai lähin, koska sano, se on hänen juhlansa oli ja sitten totta kai sinne pitää mennä. Ja mä tiedän, että jos järjestää itse juhlia, niin jos tulee tai kutsuu jengiä, niin se on totta kai kiva, että tulee. Ja siis oli aivan mahtavaa. Parhaat bileet ever. Ja siis toi kängi taas. Mä aina uudestaan ja uudestaan sanon itselleni, että tosta porukasta, että kun on kuitenkin sometyyppejä periaatteessa. On nyt muitakin, tossakin porukassa oli muitakin, mutta mun niin kuin läheisimmät ystävät tässäkin juhlissa oli some-ihmisiä kaikki. Niin taas muistelen niitä alkuaikoja, kun mietin, että niin ne on niitä some-ihmisiä. Siellä on siis nykyään parhaat ystävät. Aivan parhaat juhlas. Kiitos Emilia ja kiitos tyypit siis. Ja sitten nämä kaikki on persoonia. Yes, I've been broken hearted. Täällä mennään taas. Pit stoppi, siellä ladattiin Tildaa ja minua. Ja nyt mennään, nyt ollaan missä me ollaan. Riihimäellä. Näin on kotiin saavuttu. Kotiin on saavuttu! Päivää! Ja täällä ollaan meiti Näpsän kanssa välittömästi aterioimassa. Ja katsokaa häntä. Hänestä on tullut susinsyönnin erityisammattilainen asiantuntija. Katsokaa, se pitää tikuilla kuin viimeistä päivää. Edelläkin viimeistä päivää. No. Oi että. Kyllä. Olipa hyvä reissu. Kohti seuraavia seikkailuja tyypit ja tuttuun malliin. Esiäpäin.